No niin, eli moro vaan taas kaikille, ja nythän olisi tarkoitus vähän jatkaa tätä Solifer-projektia. Oli tuossa postista tämä puola tähän vehkeeseen ja tämän näköinen. Pitäisi vissiin joku racing-malli olla, mutta saapa nähdä, että miten se sitten toimii. Joo, mieti, että vois vähän puhistella paremmin tätä näin, ja mulla on tossa tommonen pumppupullo, missä on vähän fairia ja vettä, niin sillähän vois vähän suihkia menemään ja harjata samalla. Sitten ajattelin, että vois putken tuosta ottaa pois. Tuo osa kaipais vähän ehkä maalaamista, ja putken mä ajattelin kiilottaa jossain kohin. Nappais akun ja tämä astinlautakatteen pois, niin voisi sitä vaikka tuolla pihalla vähän paremmin puhistella menemään. Mutta joo, aletaanpa hommiin. Noin, nyttenpä se olisi akku siellä ja astinlautakate siinä, ja nyt on sähkötkin vähän paremmin näköisellä. Voisi vähän käyttää nippusiteitä pois ja pestä tämä rungon vähän vaikka tuolla pihalla. Tulee sitten minttivehe. Joo, on kyllä kunnon räpeilykset nämä sähköt, että sitten kun sitä kipinää ruvetaan mettästämään, niin mä vaikka, että se on jossain täällä sähköistä kiinni. Noi, sieltähän he lähti vielä kasaan noita prikkoja. Oli varmaan niinku tuossa tämä pultin alla. Ja nyt kun ollaan purkuhommiin ruvettu, niin sama kai se on jatkaa. Eli napataan tuosta tämä takasysteemi pois, ja se voi sitten puhistella vähän paremmin. YMS. Joo, eli siitä takavaloa irti, ja nytten tämä muovinen takasysteemi on tässä. Voisi siitä nuo entisen omistajan Jonne-tuningit napata pois. Noin. Siinä on varmaan tän mopon leipoma mäntä. Joo, vein tuossa pestävät osat jo pihalle, ja eiköhän unboxata tästä tämmönen hurja hintainen pesuharja. Tää on varmaan ihan kätevä tommosten osien pesemisessä. Siinäpä meillä olisi vähän noita pesukohteita, eli irrotin tuossa vielä tuon vauhtipyörän kopaan, ja joo. Aloitetaanpa pesemmin. Joo, nyt olis vuorossa huuhtelu, ja meillä on tässä vähän tämmöstä lämmintä hana vettä, niin voi vähän aineita suihkia pois. Sehän on täällä pihalla vissiin joku 6 astetta pakkasta, vaikka mä luulin, että plussakeli, niin saapa nähdä, että miten tämä huuhtelukin onnistuu. Joo, nyt ei jonkin aikaa näitä osia hinkanneena, täytyy sanoa, että tuo
pesu oli kyllä täys farsi tällä kelillä ja näillä välineillä. Mutta nyt mä oon vähän rätillä näitä käynyt läpi ja ihan kohtalaisen puhtaathan nämä nyt on. Skootterissakaan ei nyt tämä runko näy niin paljon, että tarvis ihan hirveesti hipostella. Mutta joo, katsotaanpa mitä me seuraavaksi keksitään. Joo, nyt ollaan jälleen täällä tallissa ja vähän laitoin tuota kaasuvaijeri reittiä paremmin, eli nyt se menisi tuosta vähän niinku oikein. Ennenhän se oli semmonen, että se meni niinku tuosta astinlaatokatteen yli. Niin se oli vähän ikävä siinä, jos vaikka jalka tarttuu TMS. Ai että kun on hyvää. On kyllä ihan 5/5. Mutta joo. Tässä on tää mopon takavalo ja löytyi tuosta hyllystä tämmöstä tavaraa. Joten jos siihen saisi semmosen maltillisen pikku tummennuksen. Aika tummasävyinenhän tuo jo nytte ennestään. Mutta mäpä puhistan tuo ja isketään vähän tätä pintaa. Joo, eipä tummennettukaan. Pari kertaa koiti eri suuttimella, niin ei siitä oikein tasaista jälkeä tullut, niin päätin sitten pyyhkiä pois. Tää on kohtuu tumma jo ennestään. En tiedä miten näkyy kameraan, mutta ihan riittävää mulle. Joo, ajattelin, että vois tätä takaosaa jo vähän kasailla takasi. Sain tosiaan tämän lampun nytte molemmilla ruuveilla kiinni, vaikka tästä oli tuo niinku ruuvialune muovi halennut, niin sain siihen nyt tommosen vähän erilaisen ruuvin laitettua, niin istuu kunnolla. Noin. Joo, nyttenpä se on ihan jämäkästi siinä kiinni. Joo, tässä joutessani hioin tämän pakoputken kiinnityspalaan ja isketäänpä vähän mattamusta, kun se oli vähän heikossa hapeissa. Joo, antaapa sen kuivua ja sitten vois sen toisen puolen jossain välissä. Nyt ollaan jälleen täällä tallilla ja ajattelin, että vois tehdä pientä sähköjen kartoitusta, että katso, että mitkä tulee yhteen ja vaikka merkata niitä. Ja vois sitten juottaa ja ottaa tämmöset liittimet pois. Saa vähän selkeimmät näistä. Mutta sitä ennen. On hyvä. No niin, pientä updateä. Se on nyt tyhjä. Ja sain tosiaan merkattua nuo kaikki CD-iltä lähtevät. Eli niissä on nyt tommoset sähköteipin avulla tehdyt merkinnät ja ne sitten löytyy täältä niinku vastapäistä kans. Niin nyt on vähän sitten helpompi hahmotella, että mitä tulee mihinkin ja näin. Tässä on muuten tää osa, jonka mä silloin maalasin, eli tää pakoputken pidik. Ei se nyt mitään priimaa oo, mutta paljon paremman näköinen kuin ennen maalaamista. Ja sitten siinä on tosi idei. Joo. Ja katsotaanpa ihan vielä tähän videon loppuun tuo jarrukahva
kiinnityksen paksuus. Joo, eli se on sen 8 milliä. Ja toisella puolellahan se on... Se on sen 6,5 milliä. Eli ajattelin laittaa uudet kahvat tilaten, nimittäin tästähän se oli mennyt poikki ja... Tuo nyt on vähän tommonen. Mutta joo, eikö se ole tämä video tältä osin ja... Me nähdään jälleen seuraavassa videossa. Peukkoa videolle ja kanava tilaten ja sehän on moro.